Tässä on rauhusvoimu. Se oli tuo pitkä ranmi jätin karvomaan on sillä vuotta 607. Siitä me vastoin, jolloin ottaa tänä vuotena monta. Omassa rannassa? Omassa rannassa, ei loitos käy. Ensimmäiset vastaat saa siitä. Nyt tuli laittamaan onkia tuolta. Kunna konkenkä? Lähehos Korkalalla. No vat. Siellä tulee lähempää. Siellä kun on paha tuolta, et perri kun. Puuttuu Koskalla? Puuttuu sen verran Äijäkoskerällä pitää. Lähdehän tää. Suohdaan. Oi. Mistääks on onkivapa laitettu? Onkivapa on Männystä. Onkivapa on Männystä. On joskus mulla lähen kalalta.